No Jyrki tässä morjesta. Tällä videolla paneudutaan Puikin suoran kahaksikon billet alumiinisen sylinterikannen jäähdytyskanaviin, että kuinka me saatiin ne noihin umpijööteihin jäähdytyskanavat. No nythän meillä on tuo kansi kahdessa osassa ja tarkoitus on, että molemmilla on oma veden syöttö ja veden ulostulo, siis jäähdytysveden. Me ajateltiin, että otetaan edelleen se jäähdytysvesi tuolta lohkosta kanteen. Nämä olisi voinut tehdä myös dry deckinä, mutta nyt päätettiin tehdä nämä sillä tavalla, että jäähdytysvesi käy ensin lohkossa, nousee sieltä sylinterikanteen ja sylinterikannesta ulos. Ja mä näytän ensin tuosta lohkosta nuo paikat. Eli normaalistihan näissä on, että täällä kasipytyn ympäristöstä tää on täynnä vesireikiä, mutta me tulpataan kaikki paitsi yksi. Eli toi jää jäljelle. Ja sitten otetaan tuolta vettä ylös ja tuolta ja sitten tuolta. Ja tuolla on sitten höyryreikä, koska se on ylin kohta. Sitten mennään takas katsomaan noita kansia. Eli täällä on ideana, että vesi tulee tuolta lohkosta. Täällä on vastaavat kohdat tuossa. Noin, tää on kasipytty. Tää on nyt takakannen takapää. Eli tossa on 8. Sitten tulee tosta pakokanavien välistä ja sitten tuolta. Täällä on sitten apukanavia. Tossa tää lohkossa ei ole tällä kohtaa mitään. Eikä myöskään tolla kohtaa. Tässä on ollut vaan tarkoitus, että me tullaan täältä, saadaan poraus, jota tämä kanava yhdistetään tuohon ylempänä olevaan isoon kanavaan. Tämä on vaan tämmöinen apuporaus täällä. Sieltä valo paistaa läpi. Tämänkin voi tulpata halutessaan sitten, mutta sylinterikannessa ei todellakaan ole mitään tällä kohtaa, mitään reikää. Ja se idea on, että meillä on täällä kannen läpi 2 pitkittäistä porausta ihan koko kannen läpi. Tämä poraus, mikä on pakopuolella, niin tämä kulkee tossa on toi sytytystulpan kohta. Se kulkee täällä niin kuin pakokanavan ja sytytystulpan välistä. Eli siellä, missä on hyvin, hyvin kuumaa. Niin tavallaan se kylmin vesi, joka nousee lohkosta, se tulee ensin tänne pakopuolelle, missä on kaikkein kuuminta. Me tulpataan, mä vielä näytän tuosta noin, siellä paistaa päivä läpi. Nämä tulpataan molemmista päästä, siellä on 3/8 NPT-kierteet, eli putkitulpilla tulpataan ne lopulta. Eli vesi ei siirry kannesta toiseen. Sitten tästä näkyy tuolta vähän valoa, noin. Tiedät, tarkentuuko se. Meillä on aina sitten tässä pakokanavan alapuolella on tämmöinen vähän isompi pesä, missä me toivotaan, että vesi jää vähän pyörteilemään ja se lämpö siirtyy siitä sitten kannesta siihen veteen. Eli johonkin pitää saada järjestettyä vähän enemmän pinta-alaa. Se on siinä se idea, että se vesi ei vaan kulje nopeasti läpi, vaan että siellä olisi vähän pinta-alaa. Minä otan valoa täältä päästä, niin ehkä hahmottaa, mistä on kysymys. Ja täällä sitten on muutamia kohtia, mistä mennään läpi tonne imupuolelle. Täällä on tämmöiset isommat kanavat 2 paikkaa. Siellä on alun perin Puikin suorassa kahaksikossa imukanavat. Nyt me jouduttiin käyttää, tai siis voitiin käyttää näitä jäähdytykseen. Tarkoitus on vaan, että jossain on vähän enemmän pinta-alaa, ja ne on täysin
joutavat kohdat tässä. Eli tossa ja tossa on tuommoiset isommat kanavat, mitkä menee täältä pakopuolelta imupuolelle. Imupuolelta tullaan sitten niin ulos. Eli pakopuolelta sisään, synttärilohkosta kanteen ja sitten toiselta puolelta imupuolelta tullaan ulos. Ja täällä on kolmes kohtaa on tiedän näkyykö tää nyt. Tosta mennään imupuolelle. Jos mä katson, jos mä laitan tuon imupuolen valoon, näkyykö siellä? No siellä näkyy. Noin. Heikko kajastus. Eli siitä mennään läpi. Tosta mennään läpi imupuolelle, tosta mennään läpi imupuolelle. Tästä kohtaa mennään myös. Tässä on vaan kannen pultti lävistää tämän, eli tähän on jälkikäteen laitettu holkki, mistä kannen pultti menee läpi. Eli se on puristussovitteilla ja Loctatilla vielä varmistettu. Mutta me jouduttiin tekemään tähän tämmönen, että me päästiin tekemään tästä läpiporaus pakopuolelta imupuolelle. Tämä on kaikkein kuumin kohta puikissa, missä on 2 pakokanavaa vierekkäin. Tämä vaatii hyvän jäähdytyksen tämä kohta. Ja sitten siellä on 3. kohta. Ja täälläkin on sitten vielä poraus. Se on höyryreikä. Eli sinne ei saa jäädä mitään taskuja. Sitten mä näytän imupuolta seuraavaksi. No niin. Eli tää on nyt sitten imupuoli. Täällä on siis imukanavat. Ja tässä mulla oli semmonen idea, että me jyrsitään alas tästä työntötankojen kohdalta. Eli syrinterilohko, siis se dekkihän yltää vaan tähän asti. Ja tämä alue on työntötangoille. Ja ideana oli se, että me saadaan tällä tavalla, tässä on työntötankojen reijät nämä. Me päästään kaivaa tänne tämmöiset vähän isommat altaat. Kutsun näitä vesialtaiksi. Niitä on 4 kappaletta. Ja sitten se myöhemmin tulpataan semmoisella irto-osalla, joka näkyy tuossa irtonaiskannassa. Tuossa se irto-osa on paikallaan. Pultit ei ole kiristettynä. Ja siellä on sitten 2 kappaletta AN10-kokoisia liitäntöjä. Niistä tullaan sitten, molemmissa kansissa on 2. Eli yhteensä 4 AN10-kokoista lähtöä, josta sitten otetaan se jäähdytysvesi ulos ja viedään jäähdyttimeen. Eli se on irtopala, joka on O-rengas tiivistyksellä. Ja siitä menee työntötankojen poraus menee läpi tästä kappaleesta. Mutta kun me koneistettiin tästä lohkosta tämä alue pois, niin me saatiin sillä kaivettua tänne sitten tämmöiset isommat altaat. Ja idea on tosissaan se, että se ei ole niin tärkeää, että missä se vesi viettää aikaansa täällä. Ja tämän imupuolella oli helpompi tehdä tämmöiset isommat altaat. Se menee tuonne palotilan päälle osittain. Jäähdyttää palotilaa. Alumiini levittää sen lämmön niin tehokkaasti ja nopeasti, että me ajateltiin, että laitetaan sitä tilaa sinne, minne sitä saadaan. Eli näin. Mä katson vielä, tossa näkyy, siellä on se iso reikä, jäätä tuosta toisesta kannesta. Eli täällä on nämä isot reijät, niin se, täältä on sitten poraus sinne isoon reikään. 2 paikasta, tossa on toinen poraus. Ja sitten ne pienemmät poraukset, nämä mitkä on täällä alempana, läpiporaukset, niin niitä ei näy täällä ihan helposti. Saadaanko näkymään johonkin? Tuolla. Kyllä ne sieltä tulee, mutta ne tulee semmoiseen kohtaan, että niitä ei helposti saa kuvaan. Joo, hirmu vaikea.
Hirveän vaikea saada niitä kuvaan. Näin. Tällä tavalla me ajateltiin tämä hoitaa. Aika sitten näyttää, että kuinka siinä onnistuttiin. Ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla. Morjes!